Kiitoksia ja hyvää päivää. Minunkin puolesta teille kaikille. Mä oon tehnyt tässä hankkeessa tutkimusta lastensuojelun rajapinnasta ja asiakkaaksi päättymisen prosessista. Ja tämän tutkimuksen niin olen toteuttanut yhteistyössä tuon Kaste-ohjelman mukana olevan Lasse-hankkeen kanssa, eli heidän kanssaan on yhdessä kerätty sitten tutkimusaineistot. Ja tämän tutkimuksen taustalla on se, että oikeastaan tästä, että mitä siinä tapahtuu, kun huoli herää ja minkälaisia asioita siihen sisältyy, kun ennen kuin tehdään lastensuojeluilmoitus, niin siitä oikeastaan ei ole ollut tutkittua tietoa lainkaan täällä Suomessa. Lähinnä lastensuojeluilmoitusten sisällöistä on tiedetty, mutta ei siitä prosessista. Ja tässä tutkimuksessa sitten on tutkittu nyt sitä, että minkälaiseksi se niin kuin näyttäytyy. Ja mä oon tehnyt 11 fokusryhmähaastattelua äitys-, lastenneuvola-, varhaiskasvatuksen, koulun ja erikoissairaanhoidon työntekijöille, erikoissairaanhoidosta, lastenpsykiatria, nuorisopsykiatria, lastentaudit ja ensiapupäivystys mukana tässä näissä haastatteluissa. Ja pyysin etukäteen heitä valitsemaan 3-4 tapausta, joissa ovat tehneet lastensuojeluilmoituksen tai harkinneet sitä. Ja toivoin, että jos siellä voisi olla tämmöistä, mikä he kokevat, että on ollut tämmöinen hyvin onnistunut prosessi, sitten, että mikä voisi olla erittäin niin kuin tämmöinen vaikea prosessi, ehkä sitten semmoinen, että missä on päädytty, että sitä ilmoitusta ei sitten tehdäkään. Ja 37 erilaista tilannetta he sitten kuvasivat näissä haastatteluissa. Mä tarkastelen näitä niin kuin tämmöisen, että minkälaisia asioita siellä tuli esille näissä haastatteluissa koskien tämmöistä onnistunutta prosessia, sitten tämmöistä, missä asioissa näytti, että on haasteita, ja sitten vielä erikseen tämmöisiä yhteistyökysymyksiä, mitä siellä tuli esille yhteistyöstä näiden lastensuojelun ilmoituksen tekijöiden ja niitä heidän vastaanottajien välillä. Tutkimuksessa tuli esille myös muita yhteistyökysymyksiä, vaikka sitten lastenpsykiatria koulun välistä tai muita vastaavia asioita myös, mutta ne on nyt tässä tarkastelun ulkopuolella. Me analysoitiin sitä aineistoa, niin tuntuu, että se hahmottuu aika selkeästi tämmöiseen, niin kuin 4 eri vaiheeseen. Jos miettii sitä huolen heräämistä, niin että se alkaisi tämmöisen huolen heräämisestä, sitten on jotain toimintaa, tehdään lastensuojeluilmoitus ja sitten sen jälkeistä toimintaa. Ja jos miettii sitä haasteita, niin haasteena on se, että jos sitä huolta ei tunnisteta tai siinä saattaa mennä pitkäkin, siis voidaan puhua vuodesta tai kahdestakin, että se ennen kuin se jotenkin ylettyy se huolen kynnys niin, että sitten lähdetään reagoimaan. Haasteena on myös sitä, että voi epäillä sitä omaa huolta, että onko tämä sellainen asia, tai että jos jää hyvin yksin sen kanssa, jos ei saa työyhteisöltä tukea, ei sosiaalityöltä. Näissä tapauksissa, mitä he kertovat haastateltavat, niin se toiminta siitä, että kun oli oltu huolissaan, niin saattoi olla, että tuli joku sellainen tilanne, jos se kriisiytyy, niin silloin toimitaan. Tai esimerkiksi, jos on vaikka itse jäämässä lomalle ja sitten on huoli iso, niin sitten, että nyt mun täytyy kyllä hoitaa tätä asiaa eteenpäin, että en tohdi jäädä lomalle. Sitten siinä vaiheessa haasteita oli myös sitten se, että jos omalta työyhteisöltä ei saa tukea sen asian eteenpäin viemiseksi. Tai jos soittaa lastensuojelun sosiaalityöhön ja toivoisi sieltä neuvoja ja keskustelua, mutta että ei saa semmoista tarvitsemaansa tukea sieltä eikä siinä keskustella. Lastensuojelun ilmoituksen suhteen, jos miettii, mitkä on siinä haasteita,
niin on se, että jos sinne lastensuojeluilmoitukseen ei kirjata kaikkia sitä tietoa, mikä siellä olisi tarpeen niissä lasten asioissa. Mä jonkin verran myös tein sellaisia vertailuja, mitä he haastattelivat, kuvasivat siitä lastensuojeluilmoituksesta, lapsiperheen tilanteesta ja mitä he sitten kertovat, että olet siihen lastensuojeluilmoituksen kirjoittanut, niin siinä saattoi olla tosi isoja eroja. Että se ilmoituksessa saattoi olla paljon vähemmän sitä mainintaa kuin mitä he kuvasivat sitä koko tilannetta. Lastensuojeluilmoitusprosessiin liittyvistä haasteista oli kysymys. Ja tuossa lastensuojeluilmoituksen tekemisestä yksi oli, mikä siinä tuli esille, niin on tämä epäselvät käytännöt. Kaikissa paikoissa ei ole selviä käytäntöjä, miten niissä toimitaan. Toisissa on enemmän ja toisissa vähemmät. Se tuli esille. Ja vanhempien reagoiminen ja erityisesti tämmöinen, ei pelkästään lastensuojeluilmoitusvaiheessa, vaan ylipäätään vaikeista asioista, kun keskustellaan, niin voi sanoa, että joka taholla tuli esille vanhemmat, jotka reagoivat erittäin aggressiivisesti. Niin kun, ja se ei ole niin kun yksi, että kyllähän me, jos me jokainen voidaan niin kun joskus suutahtaa, että siinä ei ollut kyse niin kun sen tyyppisestä, mitä he kuvasivat, vaan oikeasti semmoista niin kun, paljon niin kun voimakkaammasta ja isommasta asiasta. Ja se on semmoinen, mikä mä otan, että mihin nyt eri ammattilaiset myös tarvitsisivat apua, että miten sitten niissä tilanteissa toimitaan. No, sitten näihin lastensuojeluilmoituksen jälkeen, tai oikeastaan siihen ilmoitusvaiheeseenkin liittyen, niin et ei ole yhteistyötä sen ilmoituksen tekijän ja vastaanottajan välillä. Se voi olla se paperi, mikä lähetetään, tai että vaikka soittaa, niin ei tule niin kuin keskustelua, mutta se on mun mielestä iso ongelma. Et jos sitä ei ole, ei tunneta toisten työtä, sitä tuli esiin. Voi olla, että on tekee monta lastensuojeluilmoitusta ilman, että tietää jatkosta. Ja sitten voi olla, että jos osallistuu neuvotteluun sen lastensuojeluilmoituksen jälkeen, jos se ei ole niin kuin se ilmoittaa, että se ei ole tämmöistä dialogista, vaan sanotaan, että okei, sä voit tulla ja kerro sun huoles. Nyt sä oot kertonut, siinä on vanhemmat paikalle. Okei, sä oot nyt kertonut, nyt sä voit lähteä. Me jatketaan. Niin tietysti tähän niin osittain voi vaikuttaa se, että jos vanhemmat ei kieltää sitä yhteistyötä, että se ei tietysti ole mitenkään yksiselitteinen aina se tilanne. Mutta että miten sitä asiaa sitten hoidetaan, niin yhdessä keskustellaan. Yksi, mikä myös minua mietitytti kovasti, niin oli se, että jos tuli lasten tilanteista tai perheen tilanteista eri ammattilaisilla aivan erilaiset näkemykset, niin minusta se on myös iso kysymysmerkki. Mistä silloin on kysymys? Tästä meillä on nyt sitten tämmöinen yksi tapausesimerkki ja Veera, Lukkeemme on Veeran kanssa tehty tätä ja Katariinankin kanssa yhdessä tätä analyysiä, niin sanon Veeran nyt tämän mikrofonin. Joo, eli neuvolan kontekstista esimerkkitapaus. Minulla heräsi huoli Virtasten perheestä vuosia sitten, kun vanhemmat sisarukset kävivät luonani neuvolakäynneillä. Huolestuin tuolloin erityisesti äidin jaksamisesta sekä isän päihteiden käytöstä. En kuitenkaan ilmoittanut huolesta eteenpäin perheen muuttaessa toiselle paikkakunnalle. He muuttivat takaisin hieman myöhemmin ja jatkoivat neuvolakäyntejä luonani uuden vauvan myötä. Pian minulla heräsi huoli vauvan itkuisuudesta ja äidin hieman aggressiivisesta käyttäytymisestä. Hän saattoi suuttua, kun kyselin arjen sujumisesta ja vauvan päivittäisistä rutiineista. Joskus kuulin äidin myös huutavan vauvalle odotushuoneessa. Neuvolan lastenlääkäri teki vauvalle lähetteen keskussairaalaan itkuisuuden takia, mutta sairaalan lääkäri ei havainnut normaalista poikkeavaa. Lisäksi äiti kävi vauvan kanssa useita kertoja päivystyksessä, mutta myöskään siellä huoli ei herännyt vauvan hyvinvoinnista. Päätin kuitenkin tarkkailla perheen tilannetta ja järjestin neuvolakäyntejä tihennetysti viikoittain. Vauvan paino alkoi pikkuhiljaa pudota, eikä äiti suostunut enää kertomaan, miten vauva syö tai nukkuu. Tässä vaiheessa otin yhteyttä lastensuojeluun ja toivoin saavani heiltä konsultaatioapua.
Sosiaalityöntekijä kuitenkin vain totesi, että minun on tehtävä lastensuojeluilmoitus. Seuraavalla neuvolakäynnillä otin asian puheeksi äidin kanssa ja kerroin velvollisuudestani tehdä ilmoitus. Äiti ei ymmärtänyt huoltani eikä tarvetta lastensuojeluilmoitukseen ja yhteistyö perheen kanssa vaikeutui entisestään. Tekemääni lastensuojeluilmoitukseen kirjoitin vauvan painon kehityksestä, äidin käyttäytymisestä sekä hänen haluttomuudestaan kertoa vauvan syömisestä ja nukkumisesta. Lastensuojeluilmoituksen jälkeen odotin sosiaalityöntekijältä yhteydenottoa, mutta turhaan. Tapasin kuitenkin perhettä edelleen viikoittain. Vauvan ollessa puolivuotias minulla heräsi jälleen huoli. Äiti ei tullut sovitulle neuvolakäynnille, enkä saanut häneen yhteyttä. Päätin soittaa lastensuojeluun, mutta sosiaalityöntekijä ei antanut tietoja heidän työskentelystään perheen kanssa. Koin puhelun erittäin turhauttavaksi ja päätin tehdä toisen lastensuojeluilmoituksen. Edelleenkään en tiedä, mitä siitä on seurannut. Tämä tarina on muodostettu monesta eri ja eri ammattilaisten kertomista tarinoista, mutta kuvaa yhtä näkökulmaa, joka ikävä kyllä myös aina välillä toteutuu näin. Mutta sitten katsotaan tätä, että siellä tuli myös näitä onnistuneita lastensuojeluilmoitusprosessin kulun kuvauksia. Sitä toki helpottaa, että jos se huoli havaitaan, tietysti sitä helpottaa myös, että jos on semmoinen helposti huomattava asia, että toki sekin on, että siinä on eroja, että joskus se on selkeä, että näkee, että ei nyt tässä on semmoinen asia, josta on mietittävä, mitä tekee, ja jotkut on siitä hyvin vaikeita, tai paljon vaikeampi huomata. Keskustellaan yhdessä, saa työyhteisöstä tukea. Esimerkiksi koulussahan on oppilashuoltoryhmät moniammatilliset, mutta esimerkiksi terveydenhoitajat saattaa olla, että he on paljon enemmän niin kuin yksin, että siellä on niin kuin ammattiryhmien välillä eroa, että kuin yksin he myös niin kuin on näiden asioiden kanssa. Parhaimmillaan se on, että keskustella jo vanhempien kanssa, ja vanhemmat on itsekin niin kuin hakemassa tukea ja kertovat asioistaan. Ja voidaan niin kuin käydä moniakin keskusteluja vanhempien kanssa ja miettiä yhdestä lastensuojeluilmoituksen tekemistä. Monet toimijat, he jo monia asioita tekivät itse siellä ja ohjasivat muiden palveluiden piiriin ja saattoivat soittaa lastensuojeluun ja saivat hyviä keskusteluja siellä niin kuin aikaa ja tukea sille omalle toiminnalle. Lastensuojeluilmoituksesta yksi ainakin keskeinen asia, että siellä sisältää niin kuin konkreettisia asioita ja ilmoistaa niitä kaikkia huolenaiheita. On selkeitä käytäntöjä, miten toimitaan ja yhteistyökuviot sovittu. Sitten suhteessa sosiaalityöhön, että siellä otetaan se huoli vakavasti. Tilanteessa voi olla moniammatillisia neuvotteluja, jossa niin kuin kaikki kokee, että he ovat niin kuin yhdessä sen lapsen asioissa työskentelemässä rinnakkain. Mutta yhteistyötäkin me voidaan tehdä vierekkäin, että me ollaan ihan erillään ja me tehdään yhteistyötä, vai tehdäänkö me integroidusti. Silloin me puhutaan ihan kahdesta erityyppisestä yhteistyöstä. Ja yhteistyö voi jatkua sitten myös sen niin kuin lastensuojeluilmoitusvaiheen jälkeen, että ollaan mukassa, esimerkiksi ilmoittajat on mukana niissä neuvotteluissa. Ja tästä meillä on myös tapausesimerkki. Joo, nyt ollaan päiväkodin puolella ja Aatoksen tapauksessa. Eli meillä heräsi huoli Aatoksesta ja hänen äidin jaksamisestaan heti Aatoksen aloitettua päiväkodissa. Aatos tuli hoitoon milloin sattui ja äiti vaikutti aina väsyneeltä. Aatos oli myös kovin itkuinen ja syrjään vetäytyvä. Lisäksi hänen vaatteensa olivat usein likaisia ja liian pieniä. Epäilimme äidillä olevan mielenterveysongelmia, koska Aatos kertoi toisinaan, ettei äiti jaksa nousta sängystä koko päivänä ja että äiti huutaa hänelle kotona.
Äiti myös itse kertoi avoimesti jaksamisestaan meille ja keskustelimmekin hänen kanssaan päivittäin. Keskustelimme myös työyhteisön sisällä perheestä. Soitin melko pian lastensuojelun sosiaalityöntekijälle ja pohdimme yhdessä tilannetta ja mahdollisia tukitoimia. Sain häneltä hyvää tukea omaan toimintaani. Sosiaalityöntekijä kertoi lisäksi, miten prosessi tulee etenemään lastensuojeluilmoituksen jälkeen. Otin lastensuojeluilmoituksen puheeksi myös äidin kanssa. Hän suhtautui siihen varauksella, mutta toiveikkaana, josko he saisivat tarvitsemansa avun. Teimme äidin kanssa yhdessä pyynnön lastensuojelutarpeen arvioinnista. Kirjoitimme siihen äidin jaksamisesta, Aatoksen kertomista asioista, perheessä olevista voimavaroista ja äidin toiveen siitä, että päiväkodista kutsuttaisiin työntekijä mukaan mahdolliseen neuvotteluun. Sosiaalityöntekijä soittikin melko pian ja kutsui minut aloitusneuvotteluun. Neuvottelusta jäi hyvä kokemus ja tuntui, että auttaminen oli alusta alkaen meidän kaikkien yhteinen asia. Äitiä ja hänen huoliaan kuunneltiin ja yhteistyössä yritettiin pohtia, minkälainen tuki palvelisi juuri heidän perhettään. Myöhemmin sovittiin, että perhetyö alkaa käydä perheen apuna ja äidin tilanteesta otetaan yhteyttä myös aikuispsykiatriaan. Pidämme edelleen yhteisiä neuvotteluja säännöllisin väliajoin äidin, sosiaalityöntekijän ja perhetyöntekijöiden sekä äidin psykologin kanssa. Nyt perheen tilanne on vakaa. Äiti on saanut tarvitsemaansa apua ja Aatos on piristynyt sekä alkanut hakeutua ikätovereidensa kanssa leikkimään. Ja semmoinen oli tässä Aatoksen tarina. Mä oon tuosta noista tuloksista koonnut myös tämmöiseen ulottuvuuteen, tämmöistä yhteistyöstä. Musta tuntuu, että se on niinku semmoinen valtavan iso kysymys näissä. Et jotenkin musta tuntuu, että siinä kuvaan, että kauheasti jo yhteistyötä silloin, että jos se vaan tehdään aika lastensuojelmoitus paperille ja toimitetaan sosiaalityöntekijälle tai sosiaalityöntekijä pyytää lausunnon siitä lapsen tilanteesta siinä vaiheessa, kun on joku muu ottanut yhteyttä, mutta ei ole mitään muuta yhteistyötä. Sitten yhteistyötä on jo enemmän, mutta semmoinen neuvottelevuus on silti vähäistä. Että jos se yhteistyökumppani saa vaikka tiedon, että lastensuojeluilmoitus on otettu vastaan, tai sitten jos se kutsutaan neuvotteluun, mutta hän on vaan siellä niin kuin informanttina, informaation antajana, mutta että ei pääse tavallaan muuhun yhteistyöhön osallistumaan. Tai jos on konsultaatio yritykseksi, mä kutsun sitä, että jos on niin kuin tarve keskustella siitä tilanteesta ja ainut kommentti, minkä saa, on, että tee lastensuojeluilmoitus. Ja sitten myös se, että jos se yhteinen näkemys ei muodostu. Että tietysti näissä ongelmallisissa tapauksissa tuli myös esille sitä, että siellä oli justiin oli sosiaalityöntekijä vaihtunut, tai sitten esimerkiksi esimieheltä ei ollut työntekijä saanut tukea, varsinkin niissä ehkä joissakin kaikkein niin kuin vakavimmilta vaikuttavissa esimerkkeissä. Mutta ei ne varmaan aina tätä kaikkia selitä. Mutta sitten on myös sitä, että on tämä tasavertainen keskustelu ja yhteinen näkemys muodostuu ja pystytään tehdä sitä yhteistyötä aidosti yhdessä. Tämän tutkimuksen pohjalta tämmöisiä kehittämis- ja koulutustarpeita, mitä nousi esiin, niin ylipäätään niin kuin tämmöisen lasten kaltoinkohteluun, pahoinpitelyyn, niihin liittyviä asioiden tunnistaminen. Et minusta se koskee niin sosiaalityöntekijöitä kuin näitä kaikkia ilmoituksen tekijöitä. Ja siellä tuli myös niin kuin esille, että kuin huomataan tämmöistä fyysisten tilanteiden, niitä tai sitten tämmöinen niin kuin lapsen tai perheen psyykkinen hyvinvointi, niin että niissä on eroja ja eroja, kuin niitä tunnistetaan. Ylipäätään lastensuojeluilmoituksen tekemisestä. Ja sitten tämä toiminta tämmöisten erittäin aggressiivisten tai vihamielisten asiakkaiden kanssa esille, että sen takia otin sen tuohon erikseen.
Ja sitten tämmöistä moniammatillisesta, no monitoimijaisesta yhteistyötä silloin, että siihen liittyy myös se asiakas. Että niiden käytäntöjen luominen ja tuntuu, että se ei, niin kuin, se ei tapahdu pelkästään, että me vaan sovitaan, että me aletaan nyt tehdä yhdessä, vaan musta tuntuu, että siihen tarvitaan kyllä aika isoa muutosta. Ja tietysti tuntuu myös, että kunnat on hyvin erilaisessa tilanteessa sen suhteen, että kuinka paljon sitä yhteistyötä on. No sitten vielä lastensuojeluilmoituksesta, ihan mitä tuosta tuli niin kuin tämän pohjalta ajatuksia, niin paitsi että hyvin tämmöiset konkreettiset kuvaamiset, että toisaalta myös, että ottaa myönteisiä asioita esille, mitä siinä perheessä on, koska tuntuuhan se aika raskaalta, jos on vaan kaikkea negatiivista. Että mitä voimavaroja, mitä myönteisiä asioita, mitä on siihen mennessä tehty, miten voisi olla itse ehkä ilmoittajana mukana, ja sitten siihen liittyy muu yhteinen työskentely. Kiitoksia. Tässä päällimmäisiä. Thank you.